Ei, mutta... Se ei sitten niinku, se riittäisi edes Stockmannin kielitaitovaatimuksiin. Mutta mä olin hiukan ahdistunut siitä ajatuksesta sillä tavalla, että... Mutta sitten keskustelussa Haavisto sanoi, niin kuin, että nehän voi mennä Tukholmaan, suurempaan maailmaan. Nehän onkin paljon laajempia. Ja silloin tuli niin kuin jotenkin, niin. Että jees. Ja sitten onhan tämmöstä... toisaalta se, että sinne tulleista ihmisistä, niin oikeastaan melkein kaikilla on töitä ja... He niin kun, on tärkeä osa Närpiötä, että ei se niin kun huono esimerkki monilta osin kuitenkaan myöskään ole. Siis kielellisestä sitoutumisesta johonkin tässä suomalaisena. Ei, niin vaan siis että siihen, että on tullut jonnekin ja ryhtynyt elämään ja saanut töitä ja pystyy rakentamaan omaa elämäänsä. Mutta minäkin kysyn välissä. Toki, voiko kuvata? Meneekö sinun kotiin? Me menee kulttuurihistoria nyt videoblogiin. Presidentille on hyvä hänelle. Kysyä. Joo, kun mua hirveästi mietityttää tämä valtion ja kirkon yhdessäolo. Mitä vihreät on siitä mieltä, että vai hoksaisiko kirkko vihdoinkin erota valtiosta? Sanon suoraan. Mitä vihreät, onko siitä edes keskusteltu, koska teillä on muut intressit? Siitä on meillä keskusteltu ja siitä on meillä itse asiassa äänestettykin puolueen ohjelmassa. Ja meillä on aika semmoinen, niin kuin, tulos oli se, että kirkon ja valtion eron pitäisi olla selkeämpi kuin nykyään. Ja siinähän on muutamia sellaisia niin kuin, käytännöllisiä kohtia, mitä siinä sitten niin kuin, käytännössä haettaisiin. Et varmaan ne niin kuin, tiukimmat kysymykset liittyy siihen, että mikä on kirkon rahoitus, että voiko kirkko enää kerätä yhteisöveroa, ja sitten toisaalta siihen, että miten uskonnolla on mennään kirkossa. Meillä se enemmistön kanta on se, että olisi hyvä, jos meillä olisi tällaista yhteistä uskontotieteen opetusta ja sitten taas se tunnustuksellinen uskonnon opetus niin annettaisiin kirkoissa ja kodeissa. Mutta nyt aivan spontaanisti mä huomaan, että tuolla lukee vihreät suojelta korruptiota. Miten liittyykö se teihin jotenkin? Mitä se tarkoittaa? Siitä täytyy varmasti käydä kysymässä Raimo Laakialta, että mitä hän sillä tarkoittaa. Hän Joo, hänellä on, se on hänen oma projekti.